Maleja Inter! Inter TV-haastattelussa tänään Lucas Garcia, tervetuloa. Ja tulkkina on Eduardo Rodriguez, meikäläisen Espanja ei ole ihan riittävän hyvä. Lucas, kolmas kausi menossa Suomen kamaralla. Minkälaista on ollut pelata Suomessa? Tercera temporada en Finlandia. ¿Cómo sientes jugar en Finlandia? ¿Cómo es el fútbol aquí en Finlandia? Cuando vine, venía de una liga mejor, que era la liga rumana, y creía que era más fácil. Pero solo cuando estás aquí, cuando empiezas a enfrentar a los rivales, te das cuenta lo difícil que es jugar y competir aquí. Eli kertoo siitä, että tuli tänne paremmasta sarjasta, Romanian liigasta, ja ajatteli, että tulee niin kuin huonotasempaan sarjaan, mutta ymmärsi vasta kun oli täällä, että kuinka vaikea täällä on pelata, että siellä jalkapallo on niin erilaista kuitenkin sitten Suomessa kuin siellä, että siellä se on teknisempää ja täällä sitten se on niin kuin fyysisempää. Viime kaudella olit aika pitkään pelaamatta siirtoikkunan kiinniolon vuoksi, ja sen jälkeen oikeastaan peli olikin pelkkää selviytymistaistelu Interillä. Miten se vaikuttaa lempinimen Myyrmäen Messi saaneen kaverin pelaamiseen? La temporada pasada cuando viniste aquí estuviste mucho tiempo sin jugar y luego cuando empezaste a jugar aquí era más sobrevivir que jugar el fútbol. ¿Cómo sientes que te llaman el Messi de Myyrmäki? ¿Qué te significa eso? El estar parado tanto tiempo, luego es difícil volver, más volver en la situación que estábamos, que era complicado, que estábamos peleando para no caer. Ya no importaba cómo se jugaba, importaba más el ganar y el conseguir los puntos. Y en ese sentido no me sentí bien en ningún momento de la temporada pasada, pero sabía que lo que importaba era ganar y mantener el equipo en primera. Y lo de mi hermano y Messi, ese no. Nunca, en Argentina y en Rumania también me decían así, pero nunca me llamó la atención. Eli sanoit, että vaikutti kyllä se, että oli pitkään pelaamatta. Et niin kuin koko viime kausi sanoi, että ei niin kuin tuntunut siitä, että pystyi antaa ihan parastaan, mitä hänellä on niin kuin tarjota. Ja et se jalkapallo viime kaudella, että se ei ollut ehkä jalkapallollisesti hirveän kaunista, vaan että siinä oli enemmän merkitystä sillä, että saadaan pisteitä ja saadaan pidettyä joukkue tässä sarjassa. Ja sitten se Messi lempinimi, niin se on ollut myös siellä Romaniassa, missä hän oli pelaamassa, ja hän ei sille anna niin suurta merkitystä, että se on vaan tullut jostain ja sitten se on jäänyt matka. Tämä kausi on ollut tosi tasainen Veikkausliigassa kaikin puolin, ja itse asiassa Lucas, olet näyttänyt ensimmäistä kertaa, että sä myös uskallat laukoon, mikä on tietysti ollut hieno asia, olet päässyt paremmin pelin sisälle. Miten sä näet tämän alkukauden? Esta temporada ha sido por toda la liga muy igualada. Todos tienen bastantes puntos ya. ¿Y cómo piensas que la liga ha sido hasta ahora? Y también pregunto que parece que por primera vez en Finlandia chutas un poco más en los partidos, intentas buscar el gol. La temporada para mí nosotros merecemos estar mucho más arriba de lo que estamos. Ningún equipo para mí, hasta Mariham el último partido, ningún equipo nos superó. Si perdimos los partidos fueron muchas veces por errores nuestros. Y creo que si conseguimos corregir estos pequeños detalles que nos llevan a perder esos partidos, yo creo que podemos terminar la temporada cerca del primero o primero. Hän ajattelee, että niin kuin meidän pitäisi olla sarjataulukossa paljon korkeammalla. Hänen mielestään ainut ottelu, niin kuin, missä me ollaan oltu huonompia, niin oli tämä viime ottelu Mariehamnia vastaan, missä tuli sitten 5-0 turpaan ihan kunnolla. Pieniä tekijöitä, omia niin kuin joukkueen sisällä virheitä, mitä tehdään peleissä, niin on niin kuin vienyt meiltä paljon pisteitä. Että hän uskoo, että jos me pystytään niihin vähän vielä vaikuttaa, että parannetaan sillä osa-alueella, niin ollaan korkeamman sarjataulukossa. Lo mismo los partidos en casa, que es inexplicable que no consigamos ganar con el, para mí, el mejor campo de,
campo de juego de, del país y que no consigamos sacar los puntos, es algo inexplicable. Sitä kans niinku ihmettelee, että niinku kotikenttä. Meillä on Suomen paras kenttä täällä Turussa ja tota, hän ei ymmärrä myöskään sitä, että mitä on mahdollista. Täällä kotona onnistuta voittamaan otteluita. Vastassa on nyt sunnuntaina HJK, joka tulee europelipiireiden välissä vieraaksi. Mitä sä odotat HJK-pelistä ja joko nähdään Lukas Garcian ensimmäinen veikkausliiga maali? El domingo jugamos contra HJK. Ellos jugaron ayer un partido de Europa League. Y esto, ¿qué piensas del partido? Si ya es el domingo veremos el primer gol tuyo de veikkausliiga aquí. Ojalá. Lo que más quiero es ganar. Que valoro mucho hacer goles, que no estoy teniendo suerte de cara al gol. También juego en una posición que me toca más asistir que hacer goles. Pero ojalá consigamos ganar. Yo creo que nos merecemos porque trabajamos muy duro y que podamos darle ese regalo a nuestros hinchas de poder darle una victoria contra un gran equipo como es HJK. Hän ei ajattele ehkä, että, tai arvostaa paljon niin kuin maalin tekemistä, mutta ei ole hänelle se suurin tavoite, vaan hän niin kuin haluaa voittaa enemmän otteluita. Näkee sen tärkeimpänä myös sanoa, että se olisi hänen mielestään niin kuin meidän faneja kohtaan tai meidän faneille niin kuin meiltä lahja heille, että niin kuin voitettaisiin semmoinen iso joukkue kuin HJK. Viimeisenä tietysti täytyy kysyä Lukasilta, että kuka on FC Interin kovin jätkä? ¿Quién es el tipo más duro de todo FC Inter? El más duro de nuestro equipo, el jugador? Sí, en el campo. En el campo, me imagino. Pitääkö tässä olla pelaaja vai vaikka muukin? Ihan kuka vaan edusjoukko-organisaatiosta. ¿Quién sea de en el campo, Filip? De todo el equipo. En el campo, Filip. Sanoit Filip niinku kentällä. Es un gran amigo. Soy muy cercano a él, pero mis canillas suelen sufrir bastante con él. Et sano, että istu pukukopis vierekkäin, että on hyviä ystäviä ja näin, mutta treeneissä niin usein on nilkat kipeänä sit treenien jälkeen. Filip Njoku on muutamaan otteeseen syypäni. Niin. No sullakin tulee hommia vai? Joo, kyllä. Hei, kiitoksia oikein paljon, että tsemppi sunnuntapeliin. Kiitos. Mamma, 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 mamma,